hauskaa kertoa keisseistä. Ollaan tehty maailman ennätys kattavan strategiaprosessin keveydessä. Täytyy ihalla toimari Tomin ja hallituksen puheenjohtaja Timon ennakkoluulottomuutta. Otti mukaan koko henkilöstön strategiatyön tunnin kickoffista alkaen. Heti perään pikakysely kaikille, josta saatiin paljon vastauksia ja näkemyksiä, mitä pitäisi tehdä. Huomiot jalostettiin vapaaehtoisten kanssa 2–3 tunnin nettiworkshopissa. Tänään pidettiin juuri koko henkilöstön välikokous. 541 kommenttia oli keitetty kasaan yhdelle sivulle Strategy One-pageriksi. Porukka oli innoissaan, kun sai olla mukana, ja nyt jo kuva selkeni. Vähemmän on enemmän. Täytyy ihailla toimari Tomin ja hallituksen puheenjohtaja Timon päättäväisyyttä. Heillä oli pokkaa rajata fokusalueet vain 2. 3. fokusalue sai jäädä odottamaan. Kova valinta.